Ihanaa, että saan olla täällä tänään ja koko 24 tuntia pois kotoa. Tää on maailman kiusallisin tilanne mulle olla lavalla näin. Kaikki muut käy, mutta tää on ihan sietämätön ajatus. Puhuisin mieluummin suomea. En ymmärrä suomea. Suostu kokeilemaan ihan mitä vaan näyttämällä ja sen ulkopuolella myös. Helsinkiläinen freelance-näyttelijä ja erittäin estoinen verrattuna näihin edellisiin. Mä en ole ollenkaan noin vapautunut siitä halua tehdä kaikkea. Siitä kasvatin siis parran ja hiukset tätä festivaaliin. Harjoitellut muutaman taistelulajin. Nyt on hallinnassa siis elefantti, koira ja käärme. Sen torven. Mä rakastan kirpputoreja. Tää on tuolta Vaalasta Oulun läheltä. Mä puhallan tähän. Mä toin vaan hirmuilla vaatteita. Kultaisen mekon, punaisen mekon, hirvikärpästakin. Housut! Kokkolan kaupunginteatterista mittatilaustyönä tehty vuonna 1986. Rakensin tämmösen leijan. Ei oo vielä. Vietalla minuutti ennen 6. Joo. Oletko sinä se notaari? Notaari, kyllä totta kai. Hän opettaa tuollaiset pimpot oppimaan, mitä on elämä. Mistä on kysymys? Ja siinä vaiheessa vasta kaivaa se puhelimen esiin sitten. Niin Okei. Mistä se kaivaa? Semmoinen tasainen tamppaaminen. Oho. Tää hattu ei muuten kun